Kova viehellyskonsertti kuuluu. Perparim Hetemaa lauko Tyylikäs! Ja mikä maalin tekee Perparim Hetemaa! Suomi siirtyy 3-2 johtoon. Ensimmäinen tällainen vaarallinen erikoistilanne, vapaapotku loistavasta paikasta ja olipa kertaa kaikkiaan tyylikäs viimeistely. Tässä se näkyy, sieltä ei edes tolpan tai yläriman kautta, taitaa mennä itse asiassa yläristikon kautta maaliin. Ja siellä voi sitten Lee Camp vain ihmetellä maalilla, että mitä ihmettä tässä pitäisi tehdä, mutta tosiasia on se, että tilanne on 3-2 ja onpa kyllä aivan uskomattoman hieno maali Perparim Hetemalta. Toistaa tuon Teemu Pukin tempun, siis teki Turkkia vastaan ensimmäisen aamaottelumaalinsa ja onnistuu toistamiseen.